Tervetuloa U-studioon. Tämä on Siivosen pelikirjakoulu ja pelikirjakoulun pudotuspeli Extra. Otan tässä lähetyksessä nyt kiinni siitä, että mikä on muun muassa yksi iso haaste Pekka Virralle ja TPS:lle, kun joukkue matkustaa Ouluun kohtaamaan siellä kotijoukkue Oulun Kärpät tuossa pudotuspelien esikarsintakierroksen ensimmäisessä ottelussa. Hannu Aravirran Kärpät on ollut aika vahva joukkue TPS vastaan tällä kaudella ja samalla lailla vahva Kalpaa vastaan. No, tämmöinen avustamatonkin arkiajattelu paljastaa sen, kun hetken miettii, että mistä siinä on kysymys. Kysymys on siitä, että Kärpät osaa pelata mallikkaasti näitä kiekkokontrolliairueita vastaan, jotka ovat näyttämässä Suomessa eteen sitä, että miten pelataan, kun pelataan lavasta lavaan ja kontrolloidaan pelivälinettä ja peliväline on vallan väline. Isossa kuvassa tämä Aravirran sapluuna nähdäkseni perustuu siihen, että Aravirta ei ole unohtanut niitä 90-luvun parhaita oppeja, mitkä liittyvät puolustuspelaamiseen liittyviin suomalaisiin oivalluksiin. Eli Kärpät ei suinkaan ole sellainen joukkue, joka ikään kuin junnumaisesti ajaa ja karvaa sinne kaiken aikaa niin kuin Kalpan päälle tai Tepsin päälle. Ajattelee, että sillä se tuhotaan ikään kuin se kiekottelu. Sehän ei ole näin. Koska jos jossain tilanteessa lähetät sen kärkikarvaajan sinne jatkuvasti liian myöhässä, niin kyllähän sieltä tullaan lavasta lapaan sen karvaajan ohi. Aravirta muistaa alleviivata sitä, mikä oli se vanha jostukulainen loistava löytö, että karvataan kaksivaiheisesti. Jos kärkikarvaaja pääsee kiinni, neljä muuta reagoivat ja mennään yhdessä ja annetaan painetta. Jos ei ehdi kiinni, niin sen jälkeen on tämmöinen nälkäinen, tiivis, aggressiivinen 1-2-2-trappi siinä vastassa. Ja tohdin ennustaa, että Virralla ja TPS:llä lauantai-iltana siellä se trappi on vastassa Raksilassa. Sieltä ei tule koko ajan painetta. Mä on tässä semmoinen näyte, missä Lukko yrittää ohittaa Kärppien trappia ja Kärpät sulkee keskustan, pakottaa Lukon päätykiekkoon. Ne tulee sitten sieltä yhdellä syötöllä myös näiden karvaajien ohi. Kyselläs arvoisalta lennonjohdolta, Marilta, Ilkalta. Peukkuja nousee, eli näyte on siellä valmis. Kiskastaa se ensin menemään ihan vauhdilla kokonaan läpi. Ei lähdetä antamaan painetta, mustapukuinen Kärpät, vaan ryhmittyy 1-2-2, tuohon sulkee keskustan, reagoi vielä toiselle puolelle, pakottaa päätykiekkoon ja sitten siitä pakki Mikkola kiskasee yhdellä rännisyötöllä tonne sen ohi ja Lukon karvaajia on siellä väärin mennyt. Nyt me näytetään hidastamalla läpi, niin nähdään, että mitä siinä oikein tapahtuu. Jos pysäytetään se tähän, niin sanotaan, että jos olisi kategorinen käsky, että aina prässätään, niin sillä tavalla tavallaan nyt kuvitellaan, että tuossa valkoinen joukko olisi Tepsi, niin sieltähän juostaisi tänne päälle tai mahdollisesti tästä juostaisi tuohon päälle ja sitten sieltä mahdollisesti niin kuin paikattaisi se. Mutta nyt näkee heti selvästi, kun mennään vielä hitaasti eteenpäin. Sieltä tulee Lukolla puolenvaihto ja pysäytetään. Mä antaa mennä vielä hetki tähän. Antaa ihan vähän mennä vielä tuohon. Niin nyt ensin Kärppien pelaajat sulkee täältä tämän vasemman kaistan. Kärkikarvaaja on vetäytynyt. Annetaan paine tuonne. Tämä oikean laidan pelaaja sulkee keskustan, mutta kun tulee tämä hidastus tänne puolelle, niin salaman nopeasti viljellään tämmöistä puolustuspelinopeutta ja uudestaan tänne tämä kaista täyteen. Antaisi mennä eteenpäin hetken. Pysäytetään nyt. Niin tavallaan tämä kolmio. Tämä kolmio on se ratkaiseva pelaaja. 1-2-2. Täällä on ykkönen, tässä kakkonen. Kolmio on sulkenut pelin tuolta päin tulemisen. Mutta sitten kun tulee tämä hidastus tänne, niin salaman nopeasti kärkikarvaa ja taas tuohon omiin töihin. Ja taas oikealla puolella pelaa kakkonen, ottaa täältä tätä oikeata kaistaa. Ja sieltä taas ollaan tulossa mahdollisesti sulkemaan tuolta keskustaa. Mennään eteenpäin. Pysäytetään tähän. Niin oikeastaan nyt, mikä on tämän trapin yksi salaisuus, niin täällä Lukon pelaajat on saatu kaikki seisomaan suorille polville. Ei ole mitään toivetta päätykiekkoa lähteä karvaamaan. Ja idea on siinä, että Kärppien keskustan sulkeva, peliä ohjaava ja ansavaikutuksen sisältävä 1-2-2-trappi on siinä niin tiukassa paketissa kuin se vaan voi olla. Tämän parempaa tavallaan malliesimerkkejä ei voida saada.
Sen verran kuitenkin tässä vetäydytään todella, että Kärpät ei niin aggressiivisesti pelannut tätä, että olisi vielä estetty tämän pakin punaviivan ylitulo, antaa mennä eteenpäin. Ja pysäytetään vielä tähän. Sinne jää kultakypärä suorin polvin. Liian pitkä matka karvata tuonne. Taitaa siellä käydä, onko sitten pakki itse, joka käy piipahtaa sinne oman päätykiekkonsa perään. Kärpiltä näkyy kuvissa 5 pelaajaa tiivissä nipussa, mikä tarkoittaa mahdollisuutta sen jälkeen, kun on puolustettu, lähteä sieltä hyökkäämään lyhyillä syötöillä. Mennään eteenpäin. Ja sitten pakki Mikkola tyytyy siihen kaikkein yksinkertaisimpaan vaihtoehtoon ja pyräytetään tähän. Otetaan vähän, jos saataisiko pikkusen taaksepäin, olisiko meillä semmoista. Mennään täältä vauhdilla eteenpäin. Mä pyydän sitten tuota mihin. Otetaan vielä, mennään tää tilanne. Näin, nyt aletaan hidastelemaan ja pysäytetään tähän. Niin nyt nähdään, että silloin kun prässi myöhästyy, lukko ei vastaavasti viljele tässä sitä kaksivaiheisuutta, vaan myöhässä prässää, niin sinne jää peräti 3 pelaajaa tuonne pelin ulkopuolelle. Näinhän ei saisi käydä, mutta nykyään näkee liikaa, että valmentajat on unohtanut tätä 90-lukulaista oppia. Vain silloin prässätään, kun päästään siihen kiinni. Nyt oikeastaan tässä ei nyt sitten mitään sen ihmeellisempää lopuksi käy, että se peli aukeaa sieltä niin sanotusti pelin puolelta. Tämä on se problematiikka, mikä Pekka Virran täytyy ehdottomasti kyetä purkamaan, jos mieli pärjätä Kärppiä vastaan. Tullaan näkemään aika mielenkiintoinen sarja sen tähden, että katsotaan, nopeuttaako Virta, yrittääkö Virta nopeasti päästä sen trapin ohi, vai onko ehkä viisaampi jäädä kiekottelemaan siihen trapin eteen. Itse toimisin niin. Mutta yhtä kaikki, Kärppien hankaluus tänä keväänä kaikille vastustajille. Ennustan, että Kärpät saattaa mennä pitkällekin sen takia, että nämä puolustuspeliasiat on näin hyvässä kunnossa.